Olin vasta 9, siskot ei sitäkään. Faija otti mukaan pilkkimään. No kaloja ei saatu, faija viikko naarattiin. Se jäiden lähdön jälkeen löydettiin. Meidät erotettiin 2 koulusta, kun melkein joka päivä lintsattiin. Ei aikaakaan kun muutettiin me pois jo Oulusta, ja viimein meidät huostaan otettiin. Joskus terveyskeskukseen ja sossuun soitettiin, kyllä apua hakea koitettiin. Usein oltiin kipeinä ja keuhko kuumeessa, usein kännissä tai huumeessa. Sossun ämmät kertoivat, et mulla ois velikin, mut muistissa on kohta pimeä. Lieneekö jo kuollut tuo vai missä elikin? En muista enää tyypin nimeä. En koskaan oikein tavannut mä joulupukkia. En tiedä omistaanko sukkia. Et vitsis femmaa vipata, en aio kurkkuun kipata. Tutsin haudalle vien kukkia. Mutsi otti raskaasti, se joutui laitokseen. No pahasti se siellä masentui. No tietää sen kun elämänsä joutui kaaukseen. Se juhannuksen ajo vainaatui. Mä ymmärrän nyt hyvin, miksi mutsi teki niin. Ei moni välty itse murhalta. Kun kaikki miinuskot vain valuu helvettiin, kun kaikki tuntuu täysin turhalta. Ei sijaisperheen tarvinnut mua kauaa kärsiä, hommasin jostain kuuman pistoolin. Kai jokin alkoi mielenterveyttä järsiä, ja ryöstin pankin sivukonttorin. Ei uskois kuinka helppo on syyttäjää lahjoa, tai et löytyis syyttäjää niin kahjoa. Mut soitin sille itse, mä en jaksais paeta, eiköhän me se saalis jaeta. Miks aina pitää murheen olla onnen tilalla? Miks elämä on usein pilalla? Ei kaikki ole pahoja, mut kaikki tarvii rahoja. Miks niitä uhataan vankilalla? Näin painajaista joka yö, mä ratakiskoista. Mun täytyi vaihtaa unilääkettä. Aina lensin ulos rafloista ja diskoista. Vuosiin en oo kuullut siskoista. Mun eksäni, se näkyy tossa valokuvassa. Me tutustuttiin lakituvassa. Se jatkoi keikkaa senkin jälkeen kun me erottiin. On sille pitkä kakku luvassa.
Eksän kanssa yhdessä, kai oltu vuottakaan. Se lähti 1-2 avoliitosta. En väitä, että kaikki olis ollut suottakaan, mutten saanut siltä koskaan kiitosta. Ai niin, mähän en oo vielä kertonutkaan vaarista. Se oli tosi pikkommari. Se puhui sähkötöistä vaan ja valokaarista. Ja mummun kanssa aina tappeli. Ei mummu meistä välittänyt, ei hän tykännyt. Ei koskaan rattaissa mua lykännyt. Itse oli oman elämänsä pilannut. Sitä saa mitä on tilannut. Miks vaarin piti katkoa sähköjohdot laikalla, kun kävin nopsasti vain tsaikalla? Sähkömiestä tarvittiin, viikaten mies tilattiin ja poliisi on jälleen paikalla. Mummu tää siis oli ennen kuin hän halvaantui. Sai tarpeeksensa kerran vaarista. Ja muutti pois kun kunnolla sen kanssa riitaantui. Riita jostain lavuaarista. Mummu oli hieman alkoholisoitunut ja lauloi niitä hitkuvirsiään. Mut tietenkään ei mikään humalassa hoitunut. Hän vain itki pikkukirsiään. Ei kukaan jaksa pitkään näitä valituksia. Tän laulun ihan kohta lopetan. Ja tulta monille perkelee. Ei saa jäädä tuleen makaamaan. Ja kaveria jätetä, muistakaa se.